Never Ending Dream. Eurodance-elokuva, joka on nyt siis tekeillä, ja sen ohjaaja Petri Luukkainen vieraana. Tervetuloa! No kiitos kutsusta. Ehdottomasti. Mä oon iloinen, että me ollaan sun kanssa kuvattu erilaisia videopätkiä tässä viime aikoina ennen eilisaamua, ennen kuin mä hankin tämän mun uuden lookin itselleni, joten mä olin edes hieman kuvauksellisempi. No, se oli onni onnettomuudessa. Se oli ehkä ensimmäinen asia, mitä mä tein, kun mä tutkin, että A, onko mun hampaat jäljellä, B, mistä tää veri tulee, mutta sitten C, onneksi me kuvattiin jo aikaisemmin. Never Ending Dream. Experiencen biisi, kun se niinku pamahti sieltä kajareista, niin se rupesi naputtelemaan mun sielustaan semmosia nappuloita, mitä mä en niinku tiennyt, että on siellä. Ja en mä nyt voi sanoa, että mä uudelleen synnyin, mutta että mä pääsin tavallaan takaisin sinne niinku ala-asteen limudiskoon, kun vedettiin hardsporttia ja niinku jorattiin. Ja siis se on ihan uskomattoman, niinku, aivan älytön tunne. Ja sitten kun mä vähän aikaa sulattelin, sitten mä niinku pari viikkoa olin semmosessa niinku ekstaasissa. Niin sit mä mietin, että tästä pitää tehdä elokuva. Ja nyt se on toteutumassa toivottavasti, ja siihen tarvitaan vielä isoja peliliikkeitä ja ihmisten apuja, joita käsitellään aivan kotvan kuluttua lisää. Eli jos ihmiset menee sinne meidän joukkorahoituspalveluun, ostaa tavallaan tämän elokuvan ennakkoon, niin nehän käytännössä sanoo meille, että hyvä jätkät, tehkää tämä elokuva, teidän kannattaa tehdä tämä leffa. Et versus se, että mä vaan ollaan niinku yksin niinku meikäläisen himassa ja että kannattaa sitä nyt tehdä, tämä on ihan hirveä idea, että kaikki on sitä mieltä, että älä nyt sitä ysärileffaa ainakaan tee. Niin tavallaan jokainen ihminen, kuka tavallaan tulee sanoa meille, että hei, että mä haluun tämän leffa, niin on niinku tosi tärkeä. Me kuvattiin sun kanssa pari päivää sitten ohjeistusvideo, kuinka käytetään tätä mesenaattipalvelua, joka siis löytyy osoitteessa ysarileffa.fi. Ja se on muista aika kaiken kattava semmoinen lyhyt, ytimekäs selostus siihen, että miten joukkorahoitus ylipäätänsä toimii ja mistä on kyse. Ja mä tiedän, että sä ja sun kuvaajamies ja koko teidän työryhmä, te teette niinku oikeeta kamaa. Ja mä oon kuitenkin vähän tämmönen hurlumhei-hahmo, niin mä oon todella ylpeä teistä, että teissä oli niinku pokkaa lähteä tekemään semmoista ikään kuin kummelisisältöä, mitä mekin tehtiin. Se oli ihan superhauskaa, mutta siitä tuli myös hyvä kokonaisuus. Mutta te tuutte tosiaan Parasteinen risteilylle myös kertomaan kansalle tästä ja vähän niinku pitämään hypeä yllä ja kertomaan joukkorahoituskampanjasta, niin teidät löytää sieltä laivan käytäviltä. Musta se on ihan uskomaton juttu, että miten mun sukupolvi kautta maailman kaikki osaa Captain Jackin sanat. Joo, ne osataan uskomattomalla tavalla. Että kävitte vissiin herättämässä herra Captain Jackin vantaalaisesta hotellihuoneesta. No joo, se oli sieltä itse asiassa löytyi tämmönen taustahahmo Udo, mikä on sitten itse asiassa mies Captain Jackin takana. Mm-hmm. Ja sitten siellä oli Bruce Lazy oli itse sitten hahmo Captain Jack siellä ja sitten me törmättiin heihin todellakin Vantaalla. Mm-hmm. Ja sitten mentiin koputtelemaan sitten kamerat rullaten Captain Jackin ovea ja sieltä avasi semmoinen niinku suuri amerikkalainen mies, oikein siis niinku showmies. Ihan voisin käyttää sanaa niinku supersankari. Oli ihan niinku todella niinku ihan semmoista niinku Batman-kaliberia. Koko mies niinku lihakset ja jutut. Niin justiin. Mä itse asiassa hänet kohdat myös viime kesänä hän oli mun ohjelmassa. Hän oli elämää suurempi hahmo. Miten teihin saa yhteyttä? Mitä kautta pitää olla yhteydessä teihin? No varmaan ihan Facebookiin voi laittaa sieltä, siis tämä Never Ending Dream, hän on siis niinku maailman huono elokuva, niin siis sitähän ei pysty niinku lausumaan niinku, ei mitenkään. Siis ei. Ei varsinkaan kun on 5 tikkiä ylähuulossa, niin siitä ei tule mitään. Siitä ei tule mitään. Jonka takia sitten me keksittiin tämmönen ysarileffa.fi. Tulee sinne risteilylle, katsoo, että tuossa on tommosia niinku 30 näköisiä jätkiä, niillä on kamerat olalla. Ja ne on Kouvolasta. Niin sitten se tulee niinku punttiin kiinni sillä niinku, ja sanoo, että kuvaa meitä. Se on erittäin hyvä tekniikka. Kuulostaa hyvältä. Ysarileffa.fi ihmiset, tai sitten Facebookissa Never Ending Dream. Se pitää lausua vaan härmälää sitten. Kato, silleen se menee suoraviivaisesti, eikä yritäkään upottaa sinne mitään NHL. Ja tosiaan Parasteinen risteilyllä vajan 2 viikon kuluttua siellä koko kuvausryhmä ja työryhmä on paikalla. Petri Luukkainen, hienoa, että pääsit paikalle ja onnea menestystä. 3 viikkoa aikaa kertaa rahaa. Yes. Siitä se lähtee, baby. Kyllä. Sing hallelujah.